Arvoisa ministeri, kyllä tässä merkitsee arvovalinnasta. Hallituksella riittää kyllä rahaa siihen, että te kevennätte kaikista suurituloisimpien suomalaisten verotusta, mutta rahat eivät riitä pienituloisten suomalaisten perusturvaan. Arvoisa ministeri, suomalaisten peruskoulua kehitetään niin, että se on maailman paras myös tulevaisuudessa. Arvoisa ministeri! Ja tässä tilanteessa ollaan nyt sitten ajamassa koulutusta, joka antaa valmiuksia hyvin erilaisille oppijoille ja myöskin siihen uranaikaiseen kehittymiseen nykyistä paremmin. Meillä ihmisillä ja ihmisten yhteiskunnilla ylipäätänsä säilyisi tulevaisuuden mahdollisuus. Kuntien purkusta alas. Eli itse asiassa eilinen keskustelu paljasti, että valtionleikkausten lisäksi te leikkaatte kunnissa koulutuksesta ja haluatte viedä nämä kunnissa läpi. Se on väärin. Ei osaa lukea, kirjoittaa riittävästi tarjotakseen tässä modernissa yhteiskunnassa. Kehitetään.